Siellä se taas on. Tuli nälkä. Joko ne alkas olla nyt valmiita? Jedäm! Kävin ostamassa tänään tuolta onkohan ne pikkuhiljaa, oiskohan ne jo? Mä en oikein tiedä. Kuumia ne kyllä on. Kai niitä voi syödä. Kävin tänään ostamassa tuolta rakkaasta Tsivasta, Nussivasta. Nyt sitten kaksi tuota, jahas, no nää on nää samat levyt, Westerillä mennään tänäänkin. Laitetaan ne tohon ja aletaan napostelemaan. Joo, tänään tosiaan kävin tuolla Nussivassa ja sieltä tarttu mukaan Eldorado-merkkisiä ranskalaisia, ja kun ei tässä muutakaan olisi mulla toi tuolla tollasia nuudeleita, niin harvoin tulee nyt syötyä kyllä, että jotenkin ei vaan nyt oo kattilan keittämisaika mun mielestä. Sit ripotellaan vähän suolaa sinne. Noin. Tässä vielä vähän pistää, jos noin, ja sen jälkeen sitten niin laitetaan tuota toista maustetta. Otetaan tänne nämä kaikki. Noin. Sitten me otetaan täältä yksi kappale haarukoita. Päästään katsomaan The Walking Deadin monet jakso 16. neljäs kausi. Eli uusimpaa jaksoa melkein, mitä Suomessa voi nähdä. Mielestäni. No niin, nyt aletaan testaamaan. Mulla on tänään tässä ketsupin alla tällainen kuppi. Eilen oli tota niin. Meillä oli eilen tuota niin avi jotain muuta. Nyt otetaan tästä sitten grillimaustetta tähän. Tästä ei passu oikeastaan liikaa. Tää muuten maistuu koko ajan siinä ruuassa. Tätä ei passu liikaa laittaa, mutta vähän sen täytyy pistää. Ja laitetaan nyt tuot. Hittukos pippuria olisi kiva saada kyllä, mutta että eiköhän se ole siinä. Sitten aletaan katsomaan vähän, että miltä tää mahtaa niinku maistua. Onks tää, no, ruoka onnistunut. Joo, kyllä tää ihan tavallista. Ja mitenkään noin huonoa, että nyt ei pizzaa vedetä, niin vedetään tällaisia. Että ne kun vähän korvaa, kyllähän ne hyviä on, perunaahan tää on terveellistä, että ei siinä mitään, mutta että saadaan syödäkseen. Ja kun on uuni kerta, niin tehdään myös ruokia, kun lasitustavaroita käytetään. Toikin varmaan, toi uuni on muuten mun ensimmäinen uuni, että lähdetään siitä, että joskus vuosien päästä voidaan sitten muistella, että mikä oli mun ensimmäinen uuni, niin se on just tämä. Joo, että jos päämäärän 10, niin mä tähän niinku ehkä hieman enemmän olisi saanut olla, mutta ei tässä semmoisia märkiä kohtia ole, semmoisia raakoja kohtia ei oikeastaan ole, että näissä tietysti vähän saattaa näkyä tommonen vaaleempi osa. Se on niinku vähemmän raakaa. Mutta ei se maistu. Että se päämäärä on 10, niin mä sanon ihan, että sanotaan 10. Tai sanotaan 9,5 sen takia, koska tätä ei voi syödä sängyssä. Mä haluan istumaan pöydän ääressä, kun mä syön ruokaa, niin ei siinä mitään. Mutta tämmöstä huikopalaa tällä kertaa. Tästä täytyy nyt vähän itse aina kokkailla. Ja huomenna varmaan vähän uudelleita sitten huomenna. Ja no joo. Et tuleeko tästä nyt joku hitti sitten, en tiedä. Mutta että helppoa valmistaa nopeeta, yllättävän nopeeta. Ja se, että mä lähden hakemaan pizzarissa pizzaa kävellen vaikka,
talvella. Samassa ajassa mä teen tämmösen satsin. Tietysti enemmänkin tulee vaan mietittyä, että ei sitä noin paljon tuu syötyä, mutta kyllä sitä helposti syö vaan, että... No, näihin tunnelmiin.